tästä aika lailla heti videopari. Mulla oli ajatus alkuun, että mä saisin rakennettua yhdessä mun lomaviikosta yhden semmosen videon, mutta mulla on nyt duunit alkaneet ja tässä on ollut aikamoista kiirettä. Me saatiin oma kämppä aika lailla myyty, että ensi kuun alkupuolella on siitä niinku papereiden kirjoittaminen ja itse niinku kauppasoppari. Ja sit tässä on ollut niinku uuden asunnon etsimistä samalla pohjalla. Et tota, ollut tosi kiirettä ja kun niitä videopätkiä, mitä siltä reissulta on, niin niitä on oikeesti varmaan joku 150-200. Yhtenä viikonloppuna oli pyörähtämässä tuossa Kirkkonummen Night Cruisingissa. Eli oltiin siellä Kirkkonummella ja sieltä mentiin sitten Vantaalle. Eli ei menty sinne porukan mukaan ja loppuillasta tuli menty sitten tonne Riihimäen suunnille. Ja tota, siellä oli sitten kumin polttoa aika lailla. Mä veikkaan, että monille tulee tää aika tylsänä videona, että tässä tulee olemaan pelkkää kumin polttoa, kuten tosta otsikosta sai niinku käsityksen. Et tota, tähän tulee tosiaan nyt siltä illalta kumipolttoveto ja minä pahoittelen, tässä videossa ei ole mitään muuta ihmeellisempää. Mutta kiitos, jos jaksat katsoa. Ja ensi viikolla tulee sitten lomareissusta videota. Et tota, toivottavasti jollain määrin tykkäät ja vähän vaihtelua ja laittakaa kommenttia totta kai, että iskeekö tämmönen video yhtään, niin sit voi jatkoskin jotain vastaavaa tehdä. Oli aluksi ajatus, että mä tekisin tän vaan semmosena ekstra videona keskelle viikkoa, mut mä en oo vaan ehtinyt, niin tää tulee nyt tälleen lauantaina. Toivottavasti mä nyt tänäänkin ehdin tekemään, kun tää on nyt kuvattu perjantaina. Mutta mennään itse kumipolttojen pariin. Thank you.
minutes later.